Morjes, mä oon Janne Buu LKV:stä. Ollaan Nummelassa, Pietiläntie 6:ssa. Meillä on tämmönen 3 tasoon rakennettu 4 keittiö, joka on oikeasti pohjalta ihan super magee. Siinä on vähän semmoista pessua, kun keittiö on vähän niinku omassa kerroksessa ja olkkari on vähän niinku omassa kerroksessa ja makkarit on sit ylhäällä. Et siinä on semmoista jotain, mitä sä kaipaat. I know. Mennään kattoo. Eikö se ollutkin magee? Jotenkin toi on mun mielestä vaan niin vetävä tommonen 3 taso vedetty setti. Mutta sä katsotaan tätä pihaa hei. Sulla on vähän terassia, kesällä, ihan omaa tomaattia, kurkkuu, salaattia, kaikkea saat tuolta. Tietysti ne pitää jonkun laittaakin sinne, mutta sitten myöhemmin. Vähän nurtsia, tässä on lasta kiva leikki. Ja hei, tulkaa kattoo, tuu peräs. Täältä pääsee suoraan harjulle. Tänk. Siis täältä pääsee oikeesti harjoittaa. Täältä pääsee suoraan lenkkeille, pääsee mettään riehuu. Täällä on lasten hyvä olla. Todella hyvä olla. Tässä on leikkipaikkaa. Katsotaan sekin samalla vielä. Siellä on iso hiekkalaatikko ja on kiipeilytelin, että keinuu. Ja siis oikeesti toi mettä, se on ihan kingi. Kun lapsista tulee kunnon viidakko poikia, kun päästät ne tonne. Tervetuloa ostoksille. Hei hei.